No niin, tässä sitä ulkosalla ollaan ja vähän täällä tulee vettä. Nyt mä oon tässä puun alla suojassa, mutta pikkusen täällä sataa vettä ja märkää on tää. Koko ajan märkää, että meen tuossa käymään äitin luona syömässä. Joo. Ja tällaista, niin täällä koko ajan sataa vettä. Märkää on. Ja tällaista. Hyvin on kyllä märkää täällä, että roksit meinaa melkein enää talviroksit kastua tässä, kun kohdaan sukat kastua tässä, kun tässä sitä mennään täällä eteenpäin. Ja tämän näköistä täällä nyt on sitten, että lunta on tullut jonkunlaisesti talvinen meininki on tässä. Ja tällaista hyvin sataa vettä täällä, koko ajan niskaan tulee vettä. Täällä punainen takki on kohta ihan märkä täällä, kun kuljetaan täällä sateessa. Aika lailla sateessa mennään. Tämmönen meininki tässä, että mä painun syömään ja ei muuta kuin katsella ja näkyllään. Tohonkin tulee tommonen vesikasa, hirveä kasa vettä. Että lähtee tästä sitten tällaista, mutta ei tässä sen kummempaani. Ja tässä mä oon ottanut sen valokuvan, sen hauskan valokuvan sitten tässä, kun tuossa on toi lamppu, niin toi antaa sen hyvän valon toi tosta. Mutta tämmöstä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä sateisesta ulkoilmasta ja lauantailta tähän. Nyt sataa. Mutta ei haittaa, näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.